aivan mahtavaa päivää kaikille. Sofin Arskats täällä. Ja nyt olisi taas uutta fanipostivideota. Ja tää on muistaakseni faniposti osaa 12 tai 11. En ole ihan varma. Siis mulla on tullut tänä viikkona aivan helvetisti fanipostia. Mulla on tullut maanantaina, tiistaina, keskiviikkona. Tänään on torstai ja tänäänkin tuli uusi faniposti. Että todella paljon kiitoksia kaikille lähettäjille. Ja me on siis aivan innoissaan näistä fanipostissa. Nimittäin nytkin on tämmönen paketti. Näin. Siis mä en tiedä yhtään. Mä oon koittanut tästä ulkokuoren läpi että mitä täällä oikeasti voisi olla, mutta mulla ei saa päähän yhtään mitään, mitä tuolla voisi olla. Lähdetään nyt availemaan ja unboxataan tähän videolle. Ja oikeasti mä haluaisin niin paljon kiittää kaikkia lähettäjiä, jotka on oikeasti lähettänyt tätä fanipostia mulle, että mä todellakin arvostan tätä aivan helvetisti. Jos joku on niin iso fani meikälle, että lähettää jopa fanipostia, niin aika on aivan sanaton. Otetaan tästä ekaksi ensimmäinen lappu, mikä tulee vastaan. Ja tässä näyttää olevan kirje. Tää kirje nyt tästä kunnolla auki. Elikkä nyt on erittäin hyvä käsiala. Kattokaa tuosta. Tuossa on se kirje. Ja luetaanpa tää tästä nyt. Moro Arska, oon jo kauan miettinyt, että lähetän sulle postia. Ja nyt mä päätin sit lähettää. Toivon, että pidät tästä postista. Oot mielestäni todella hyvä pelaaminen ja erittäin viihdyttävä kommentaattori. Toivon myös, että andaisit mut pleikalla Finn-Saku ja että tulisit pelaamaan kanssani, ei mulla muuta. Joo, andaisit pleikalla tämän jälkeen, jos mie tänä päivänä avaan pleikkarin. Mulla menee varmaan vähän editoihin näitä faniposteja. Ja tässä on tämmöistä fan-artia, että todella hyvin piirretty tuo ohjain tuohon. Siinä on A, V, B, O2 ja MV3 ja ylhäällä sitten lukee Finn Arskats. Että kattokaa tuota ohjainta. Mie en ite nyt näe tuosta näytöstä mitään, mutta toivottavasti se näkyy tuossa todella hienosti piirretty tuo PlayStation 3 ohjain tuohon. Ja otetaan sitten... Mikä... Helvetti! Ei saatana, jos mie luulen, että tää... Tiedättekö mitä mie just sain? Mie sain tämmösen ison tarran, jossa lukee poliisissa on munaa ja sitten tuommoinen snäkki. Siis tää on jo aika helvetin hieno. Ei jumalauta, tää kyllä menee varmaan menkään huoneen tuohon oven seinään tai tuohon oveen kiinni. Että tää on siis pakko kyllä laittaa oven kiinni. Tuo ei mene sinne oikeaan faniposti seinään, vaan se menee tuonne oveen. Ja täällä on Heineken kaljan tämmönen, mikä tää on nimeltään, tää tähän niinku laitetaan tää lasi tai tämmönen niinku olut tuoppi tähän, ihan sama mikä tämmönen niinku lasi tai joku tämmönen näin, niin tää on siis tuo vittu kun mä en muista tän nimeä nyt. Tää on joku olut tuopin alunen tai joku sinne päin, siis mie en nyt oikeesti muista sitä tasan tarkkaan sitä nimeä, mutta mie kyllä tiedän sen nimen. Ja sitten tää on vielä, otetaanpa tuolta vielä, tää on tämmöstä joulusta jouluukkoa tai tämmönen roikkuva joulupukki. Että tähän kanssa menee tänne itse asiassa me voisin laittaa tuon meikän pöytämikin ympärille, koska mulla on tällä hetkellä sinne Wunderbaumi, niin tää varmaan hyvin korostaisi sitä. Että todella paljon kiitoksia tästäkin ja tästä Heineken lapusta. Ja tässä on vielä tämmönen lahja kääritty tämmöseen, olisikohan nyt Ilta-Sanomat lehti luultavasti. Että lähdetään availemaan tämänkin tästä nyt vielä. Ette vittu usko mitä täällä on. Ei saatana, onko tuo vielä nyt se? Ei. Ei saatana, mun on pakko haistaa tänne. Ette usko mitä me just sain. Mie eka katoin, että tää on viinapullo. Tää on tämmöstä Hugo Bossin tämmöstäkin ainetta. Ja tuossa lukee niinku after save Lotion apres rasage. En tiedä mitä tuo toinen teksti tuossa tarkoittaa. Mie eka haistoin, että tää on sääskimyrkkyä. Että onko se jumalauta pullottanut sääskimyrkkyä tänne, mutta kyllä tää ihan on vissiin oikeeta kamaa. Että nyt tuli vähän erilaista fanipostia, että todella paljon kiitoksia tästä. Mutta tää oli oikeesti kyllä yllätys.
Ja siellä on vieläkin jotakin täällä kirjakuoressa. Oi, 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 oi. Pieni euron tynkänen tuli sieltä. 1 euro vielä oli täällä kirjakuoren sisällä. Laitetaan nää roskat tänne näin. Ja tää oli maskun lehti, johon se oli kääritty. Siis mie eka katoin tätä Hugo Bossin pulloa, että tää on joku pieni likööri tämmönen, tai tämmönen viina, tämmönen purnukka, tämmönen lasipurkki, että tämmönen tuli, sitten tuli Hugo Bossia, 1 euro, tää Heineken hieno lasi, siis mie en vieläkään muista tätä nimeä, mutta antaa jäädä tähän näin nytten. Että todella paljonkin kiitoksia lähettäjälle. Siis tää oikeesti tuntuu erittäin hyvälle. Mie voi olla haistelematta tätä. Todella paljon kiitoksia edelleen lähettäjälle. Jos tykkäsitte videosta, painakaa tykkää nappia, kommentoikaa jos haluatte. Ja, mutta ei mulla muuta. Hyvästi kiitos, anteeksi se on tällä kertaa. Morjens!